Olen Mika Okkola, biotekniikan moniottelija ja muutosagentti. Olen myös uuden työn saarnamies. Tällä hetkellä Sulava Oy:ssä liiketoimintajohtajana vanhempana konsulttina. Tehtäväni on auttaa asiakkaita tietotyön tuottavuuden edistämisessä ja kehittää siihen liittyviä ratkaisuja. Nykyaikainen joustava työ on riippumatonta ajasta ja paikasta. Työtä pitää pystyä tekemään siellä, missä kulloinkin on järkevintä. Ainahan se tapahtuu jossain paikassa johonkin aikaan, mutta se paikka ja aika ei välttämättä ole tärkeää. En pidä etätyötermistä. Etätyötermi on kovin paikkaorientoitunut. Se ylläpitää mielikuvaa siitä, että työpaikka olisi ensisijainen tai pääasiallinen työn tekemisen paikka. Minulle joustava työ merkitsee ensisijaisesti vapautta ja joustoa. Vapautta siinä, että voin tehdä työtä siellä, missä se minulle silloin kulloinkin on järkevintä, mutta myöskin joustoa siinä, että voin jakaa työpäivääni vaikka niin, että teen osan töistä perinteisen konttoriajan puitteissa, mutta osan joko hyvin aikaisin aamulla tai myöhemmin illalla riippuen siitä, mitä muuta päivän ohjelmassa on. Aika monella meillä tänä päivänä perinteinen viikonloppu on jo vähän niin kuin mennyttä aikaa. Useat joutuvat tekemään viikonloppuisin töitä. Ihan yhtä lailla voi olla sitten reilua, että viikolla voi tehdä konttoriaikana jotain omia asioita, vaikka käydä pelaamassa tennistä. Olen käynyt salilla joskus keskellä päivää pelaamassa tennistä, golfia ja sitten taas teen töitä joskus iltaisin ja viikonloppuisin. Organisaatiossa tehdään joustavaa työtä on se, että täytyy tietää, milloin ihmiset ovat läsnä siihen työntekoon. Kaikkein helpoin tapa on se, että yhteinen pikaviestin silloin, kun se näyttää vihreätä valoa, että ihminen on tavoitettavissa, niin hän on silloin töissä, riippumatta siitä, mikä on viikonpäivä ja kellonaika. Jos ajatellaan ihan henkilötasolla ensimmäinen asia, mitä kannattaa tehdä, myöskin itse asiassa yksityiselämässä on tallettaa kaikki tiedot pilveen. Se vapauttaa itse asiassa laitteesta, mutta se vapauttaa myös paikasta. Jos vaikkapa laite hajoaa, niin ei se murehtia siitä, että missä ne tiedot on, koska ne on tallessa siellä pilvessä. Yhtä lailla voi sitten käyttää eri paikoissa eri laitteita ja ei se murehtia sitä, että minne jotain tiedostoa on talletettu. Viime vuoden kevät-talvella rikoin ensimmäisen kerran puhelimen. Todella siis palasiksi se lasi ja viikko myöhemmin toisen. Ja sitten tutut ja ystävät ihmettelivät säälin, että miten mun datat, että kaikki on mennyt, kontaktit sun muut, mutta eihän mulla siellä puhelimessa mitään. Kaikki on pilven kulmalla tallessa ja tietysti vähän aikaa menee sen uuden puhelimen käyttöönottoon, mutta ei se mikään iso asia ole. Enemmän harmitti ne puhelimet, niiden hajoaminen. Yksityishenkilöillekin on tarjolla tosi paljon erilaisia pilvitallennusvaihtoehtoja. Itse käytän Microsoft OneDrivea, jossa mulla on kaikki valokuvat, musiikkia, itse asiassa ihan kaikki tiedot, joita itselläni on tiedostot. Yrityspuolella Sulava työskentelee Microsoftin järjestelmien kanssa. Käytetään myös Microsoftin Office 365-palvelu, joka on hyvin laaja palvelu, sieltä erilaisia vaihtoehtoja, jaettua työtiloja, sosiaalisen median välineitä, hyvin paljon erilaisia palveluita. Joustavassa työssä on tosi paljon etuja. Voisi vaikka aloittaa nyt siitä, että on kuitenkin sellaisia tehtäviä paljon, jotka ei ole paikasta tai ajasta riippumattomia. Ne tehdään siis jossain paikassa tai ajassa, mutta niissäkin tehtävissä tämä moderni teknologia antaa todella paljon välineitä verkostoitumiseen ja vuorovaikutukseen, koska tämmöinen perinteinen tehtäväpohjainen yksilötyö alkaa olla tiensä päässä. Aika monissa elämäntilanteissa itse asiassa tämmöinen perinteinen 9–5 työskentely voi olla aika haasteellista. Ihmisillä on harrastuksia, lastenhoitoa, monenlaisia asioita, joiden ajat saattaa hankaloittaa tai jotka on ehkä ristiriidassa perinteisen työajan kanssa. Ja silloin jos työtä voi tehdä joustavasti, esimerkiksi sillä tavalla, että pitää alkuillasta tai loppuiltapäivästä lyhyen paussin ollakseen vaikka lasten kanssa, niin se kannattaa tehdä. Sosiaalisen median välineiden käyttöhän on yleistynyt tosi nopeasti. Ei tietenkään kaikki edelleenkään ole Facebookissa tai LinkedInissä, mutta monet ovat.
Ne sosiaaliset tai ne digitaidot, mitä työelämässä tarvitaan, työnteossa tarvitaan, on siis hyvin samankaltaisia. Jostain syystä vaan ihmiset jakavat helpommin Facebookissa omia vapaa-ajan kokemuksiaan kuin vastaavassa sosiaalisen median välineessä ehkä omaa työtään ja työntekoaan ja osaamistaan. Työvälineet täytyy tietysti osata, mutta kyllä ne työelämän digitaidot on aika paljon kiinni myöskin asenteesta ja siitä, että halutaan muuttua ja tehdä työtä eri tavalla.